No niin. Ja sitten on testissä karhu. Suodattamaton pils. En ole ennen tätä nähnyt kaapassa. En tiedä kuinka uusi tämä nyt on, mutta karhulta tämmönen. Tämmönen. Pitää muuttaa sitten nyt tämä oluttestit, niin se nimi on sitten oluttestissä ja nönnönnö, mikä sillä milloinkin on. Pakko muuttaa, kun jotkut inissöistä nyt, kun se ei ole saanassa. Kun se teistin nimi on nyt saunassa ollut, niin se jonkun jotenkin persikreikki niin paljon hierittää, kun se ei nyt saunassa ole, niin muutetaan sitten olutteessa, vaikka minä, joko minä testin aina saunan yhteydessä, tai sitten minä lähden tämän lopusten juomaan tämän testin jälkeen sauna, mutta niin muutetaan se nyt, niin ei hierä sitä vitun persikreikkiä, on se uskomatonta. Minkälaiset asiat voi hierittää ihmisen persettä? Niin ei meikäläisellä ole aikaa kinaustella sen nimen kanssa, että joutuu kotona noita pikkulapsia, niin niihin kanssa ei ole vielä tämmöinen, niin ei kestää enää tällä netissä sitten vääntää. Mutta semmonen. Ja tässä on nyt tämmönen ohuempi lasi, kapea lasi, että tämmöistä lasista niin maistellaan sitten pilssiolutta. Paljonko tässä on pinnoja? 5. 5 pinnaa. Ei kun lähettää siitä tekemään maistiaine. Yllättävän hyvä. Ja muuten niin ehkä näistä suomalaista oluista niin karhu ja Sandels varmaan nyt on parhaita. Mutta yllättävän hyvän makuun. Mutta ehkä mitä noita ulkomaalaisia pilsejä on maistanut, niin piirun verran ne eilen männö, mutta tämä on, ei, tämä on hyvä, tämä karhu. Suorattamaton pilsi. Hyvä makuinen tämä, että ei siitä pese yli eikä ympäri. Kyllä minä 4/5 tälle annan nyt sillä perusteella sitten, että mitä pilsejä minä muita maistanut, niin männävät piirun verran ohi tästä, mutta suosittelen tätäkin kyllä lämpimästi koettamaan, että laitetaan 4/5 karhun suorattamaton pilssi 4/5. Ei muuta kuin näihin kuihin ja tunnelmiin.